Tänään kuuluu. Joo. Se mykäyksensä. Ei tää mikki ota. Taitaa se ottaa sen. No kokeillaan näin. Joo. Kokeiltiin äskenkin. Saa kokeimittaa viimeksi. Ja katsoja viimeksi. Näin meikä Laura on. Olkaa hiljaa. Aika kultaa muistot, mut mitä jäpi käteen. Teen mitä teen, enkä mitä häpee. Pulveri putkeen, puukko menee käteen. Veret alkoi valu, vittu tehen sitä säkeen. Takapekin vimut sinä saatana luopio. Yhtä armoton kuin vittu kantapään kuolio. Yks vitun keissi ja yks vitun tuomio. Puhuit 6 vuotta ja nyt ei sulla huolo. Pojat pääsi puolikalla, siinä sulla huoli varma ei meitä tuomitakaan. Oli tuli puolimatta, luulit varma että selvi tästä se on huvittava. Ovi lukitaka, et oo turva sulisaita. Paulainen paikalla, vien sinun sielu. Ei esseikä nauta, kun veri alkaa kiehu. Leukulla viillä ja tungeen sen nielus. Kolahuksen koki tämän kovan pojan niehu. Pojat oven takan, kuka meni oven avaa? Kuka on, joka sanoo viimeisen sanan? Kuka on se, joka pahempana palaa? Kuka murtaa muurit ja portit tavaa? Pojat oven takan, kuka meni oven avaa? Kuka on, joka sanoo viimeisen sanan? Kuka on se, joka pahempana palaa? Kuka murtaa muurit ja portit tavaa? Armoa saatana ei tule antamaan. Käännetä ristiä, siihen sinut naulata. Minä takan, että kohta ketä ei laulata. Erämaan aavat ne toimivi hautana. Onko sulla muna vittu sano etes jotakin? Eka hommat mokasit, sitten soitat pollarit. 4 vitu vuotta kun puhelimen kollasi. Pelle meni piiloon, teit itses rotasi. Saatana varmana kaikki tut maksamaan. Muistuko mieleen miten makasin paskana? Mitä tulee käymään, se pystyy jo arvata. Minä pietän hauskaa, sinä puret hammasta. Istunnossa piilossa, ei pääse katsel hiilosta. Pelkurilla vaikeet, mut ketä vittu kiinnosta. Kohta vilku raivo, lähe pakon pinkoma. Vajomaan nalle ja pysy siellä piilossa. Pojat oven takan, kuka meni oven avaa? Kuka on, joka sanoo viimeisen sanan? Kuka on se, joka pahempana palaa? Kuka murtaa muurit ja portit tavaa? Pojat oven takan, kuka meni oven avaa? Kuka on, joka sanoo viimeisen sanan? Kuka on se, joka pahempana palaa? Kuka murtaa muurit ja portit tavaa?